No niin, eli Application System Heidelberg, eli S-Games. Steamista lähetteli meille pelikoodeja. Ja tämmönen point and click seikkailupeli, tämä Rose and Water, ilmeisesti villilännen teemainen. Katsotaas miten me... Noin. How to play. Miten pärjätään tässä näin. Double clickillä exitti. Inventaario. I. Päiväkirja. D:stä. Hotspotit näkyy H:lla. Se on muuten nykyään seikkailupeleissä, että pitää näyttää niinku hotspotit. Eli paikat, mitkä on niinku pelin kannalta tärkeitä, niin pelaajalle. Vespushia. Rosewaterin kaupunki 1250. Onks tää nyt sillä lailla niinku ennen jenkkien sisällissotaa vai? En muista historiasta, taisi olla ennen. Jaha, uusi asukas. Harlan Lager. Rouva Lager. Okei, heti voisi valehdella. Paikalta. Ilmeisesti. Serifin toimiston vieressä. Joo, ei tää oo ihan paras paikka taskuvarjaa ketään. Tää on tiukka rouva kyllä. Tää Serifin toimisto. Tässä on vähän ehkä yritetty kirjoittaa siis silleen vähän enemmän sen ajan tyyliin. Joko tää on alku tai tässä tää on niinku enemmän visuaalinovelin kaltainen. Tosin tekstin määrä on about sama kuin ehkä jossain Sierran vanhassa.
Okei. Sisarten kuvaseilla. Se riffi kertoo, että mitä siellä on laatikossa on. Ehkä mä tarvin jossain vaiheessa sitten tiirikoita tuosta laatikosta. No niin, etsi tästä toimisto. Voiko... Ei voinut puhua vastaantulijalla. Oli suljettu. Tästä tulee just semmonen boomtown-fiilis, että tää on vanhaa villillä, mutta... On aina sen tähän lääkäri. Paljon on ollut asiakkaita. Ennuste ei ole hyvä kaupungille. Okei, täällä on kultakaivoksia ollut lähimaastossa. Kuoleva pitäjä. Reservaatin lähellä todennäköisesti tää paikka. No niin, sinähän. Jaha. Tuo
Moi. Päätoimittaja heittelee toimittajia ulos ikkunasta. Kiva työpaikka. Kyllä on aikaista, mutta... Tiukka aamu. Piti heittää toimittajaa ulos ikkunasta. Tuli muutaman kirjoitusvirheen tehnyt. Miten potatoes? Olikohan näillä ääninäyttely tähän näin? Todennäköisesti ei, jos se on hirveän pieni indie-firma. Äänien tekeminen, siis nauhoittaminen, on kuitenkin aika kallista ihan kaupallisiin projekteihin. Tämä nyt realistista villiä länttä vai ihan niin kuin fantasiaa sekoitettuna villiin länteen? Joku vanha eräjorma. Jack of Diamonds. Huh.
Okei, tää on jonkin verran. Joo, kyllä tää steampunk-fantasiaa on ehkä enemmän. Outo energialaite kadotti katsojia. Teslan kuolemasäde. No. Sillä on tietysti labra tällä hullulla tiedemiehellä Roosevelterissä. No. No. Kenet sä äiti tulos? Ei kannakaan oo toi. Ohohoho, sentään. Aha, aha. Mä olen valittaja. Ehkä villisläänessä suhtauduttiin eri tavalla mielensä pahoittajiin. Tästä saattaisi lähteä ihan mielenkiintoinen tarina liikkeelle. Uinomaa pikkukaupunki ja hullu tohtori, jolla on laite, joka kadottaa ihmisiä toiseen ulottuvuuteen. Spitfire Harley. Ah. Okei, tää on entinen naispuolinen cowboy. Ja tässä näköjään käytetään tätä tarinan kerrontatapaa, että niin kun ollaan huoneessa ja toinen henkilö kommentoi näitä näin, mitä sä katselet. Ne on enemmän muiden henkilöiden niin kun havaintoja ja narratiivia, eikä tänä henkilö. Viskiryypy. Täällä on ihan toimittajalla on villi menneisyys. Niin tuollainen tekee niitä lehtiä. Ei muuta kuin vanhaa villilännen sankaria, Buffalo Billia tai mikä se nyt olikaan taas sitten. Niin. Thank you.
täytyy varmaan odotella tässä jonkin aikaa. Haastatella sitten villiläinen miestä. Tehtävä. Tämäkin on tosi klassista, että... Siinä oli lukko ovessa, eli me tarvitaan ne tiirikat. Niin kertoo noista sen sisarista. Hämätään sitä, mennään ottaa sitten noin. Ei voi ottaa, koska se huomaa, että ne puuttuu. Nyt ei tule oikein vinkkejä kyllä, että mitä tässä pitäisi tehdä. Yrittää niin periaatteessa lahjoa.
myös. Eli tarvii joko tiirikat tai vasara. Se olisi tietysti siistiä, jos tässä pelissä pystyisi niin kuin useammalla tavalla niin kuin ratkaisemaan ongelmat. Joo. Ei mitään siellä. Pääsikö tonne? Ei pääse. Olisiko se, että jotain niin kuin pitäisi pistää tilalle? Olisiko mitään niin kuin hyötyä, niin... Jaha. Täällä on potilas. Se muuten näytti aika samalta kuin toi Sheriffin paketti. Niin, hukutellaan se puhumaan. Korvataan se jollain sitten. Joku kokemattomampi pelaaja olisi voinut, tuossa olisi kannattanut niin kuin periaatteessa vihjasta, että se voi, se pitäisi korvata jollain. Joo. Tiedän tämän tempun jostain toisesta pelistä, niin. Mutta tässä olisi kannattanut, jos haluaisit peli niin kuin vihjaa, että mitä kannattaa tehdä, niin olisi kannattanut pistää teksti, että niin kuin nyt tämä ajattelee tämä päähenkilö, että sen pitäisi varmaan korvata se jollain. Että nyt sä joudut niin kuin periaatteessa itse käsittämään sen. Siis joo, onhan tämä looginen. Ennen vanhaan oli pelejä, jossa ei ollut ihan loogisia ratkaisuja. Vikla the key to start the fun. Then stay the snake for a long, long run. Okei, niin tää pitää olla. Pitäisikö toi pyörii niin kauan, niin pitäisikö sitä silloin lähteä. Sopisi tietysti tämän pelin tyyliin, että täytyy samaan aikaan. Ei. No, en tiedä mitä mä tein, mutta se toimi. Varmaan niinku ei niitä arvoesineitä varmaan pidetä missään niinku tyynyn alla. Aha.
Aha, jossa on. Joo, toi tirikointitehtävä oli sillä, että niinku jotain kevyttä. Jonkin verran ehkä ja hajua, miten se pitäisi tehdä, mutta ei oikeesti. Et sitten niinku välillä se on. Menee ihan arvailuks mulla nää pelit. Breaker hardly. Tykkään tosta fontin väristä. Apulaisille maksettu vielä palkkaa.
isäni luo. Se ei ihan sanonut sitä, mitä mä halusin. Tätä niinku visuaalinovellimainen seikkailupeli. Vähän. Paljon tarinaa. Sekkaluusuus tuossa noin oli vähän ehkä lyhyempi.
Joo, kyllä se noinkin toimii. Idea. No okei, okay, on sillä aika kova tyrkki. Okei, okay, kolme tuli kahdenkin. Ees kannattaa katsoa sivulla. No joo, ehkä työvoimaa pitäisi vähän valita paremmin. Jaha, sillä on joku. Okei. Okay. Se on täällä sen takia, että sillä on joku niinku keikka. Joo, se on se hullu tiedemies. Aha, kadonnut. Kätköpaikka. Uutisjuttuja, ehkä aarteita. No nyt Tesla käämio. Mielenkiintoinen seikkailupeli, aika paljon tarinaa. Tämä oli tietysti jonkinlainen intro, osuus, ongelmanratkaisua, tarinaa, tosi paljon tarinaa, paljon dialogia, suurimpaa osaa ei pysty vaikuttamaan. Eli niin kuin, mielenkiintoinen olisi tietysti pelata vähän pidempään, mutta kuitenkin jonkin verran tässä oli. Mutta näillä aineksilla tästä saa melkein minkälaisen tahansa. Saattaa olla ihan mielenkiintoinen tarina, steampunk-mainen tarina niin kuin kyseessä. Cowboys and Aliens tai siihen suuntaan. Okei. Okay. Mutta mielenkiintoinen peli.